Allí vivíamos. Va, venga. Va, no. Hyvä! Jes! Loistavaa! Mukaan, mukaan! Heino maalille vaan! Taitaa olla hyvä! Julius levitä! Vihkari maltan vaan! Hyvä oli, mutta maltan vaan! Kiinni, kiinni! Julius siihen! Nyt pallo! Mennään! Rauha, rauha, rauha! Hyvä! No niin! Vielä mukaan! Hyvä Samppa, vielä mukaan! Yes! Loistavaa! Nikke Merkka 1. Hyvä Jaakko, seuraa sitä vaan. Palloa Vihtori! Heino ylös vaan! Mukaan, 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 mukaan! Muutaan vaan! Hei, muutaan! Hyvä oli! Väinö näin. Tuli jos sulla on siellä ylhäällä. Ylempää vaan. Hyvä Sappo! Jaakko suno, suno, suno! Hyvä! Uudestaan pois! Hieno! Hieno! Mä liian passiivisia ollaan nyt sopimuksilla, kun jäädään kamppaketta, mitä he siellä jäädään. Sen ei vastustaa kaksikaan. Ai Samppa lähempää vaikka nyt, helppo. Vielä. Vielä. Mä ylös. Mä Jaakko. Ja alaspäin, alaspäin, tuu! Väinö! Oisen suuntaan, Väinö! Väimi!
Ai, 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 ai. Vihtori, ketä pidät nyt? Vänikkö, hyvä Jimi! Pelattavaks vaan Samppa myös, pelattavaks vaan! Hyvä oli Jaakko! Mennään! Mikoa pyydä! Pakit jää! Arvatkaa, kävikö perinteinen, että mä seuraan tällä ja kamera osoittaa vähän väärää. Näkyy se ehkä just siinä kulmassa. Mä pojat, mä peliä. Mä Julius. Päälle vilkku! Hyvä Niko! Mä Niko, loistava! Tätä kettä, sininen, tätä kettä! Ja Samppa pelattavaks, helppo syöttö! Jalmari peitä sitä keskustaa. Myös samalla siitä, sä kerkeet sinne laittaa. Siinä hyvä. Vilkku, sä oot kärki! Viljami, vie ylemmäs! Vihtori käännyy, joo, merkka yksi. Niko merkkaas yksiä samalla. Mieti, onks siellä toisella laitakaistalla, Niko? Vilkku heti. Vähän heitto, Jalmari. Hyvä,
Pyydä Jalmari, pyydä! Jes! Oi, oi, oi! Niin on. Tulisiko siitä? Ja ylemmäs jätkät jo, ylemmäs pallo toisessa päässä. Julius ylemmäs! Nikke kummalta puoleen. Hyvä. Hyvä Jalmari. Ja sinne. Vielä. Väliki. Paine Jalmari, paine! Jatka, jatka! Väliki! Vastaa alas!
Häleki! Isävo! Nikke Julius, älkää laskeko liikaa, se pallo tuo pääs, Nikke ylemmäs. Kimi ylemmäs. Hyvä. Hyvä. Tuliko Joel vaihtoon? Hyvä Julius! Saa oikeesti huutaa tosi lujaa, että se kuuluu. Tää kaikki maalitilanteet kuvaamatta näin kuvaukset. Siinä mulla pysyy, mä käännän näin rintamakulman kanssa tällä näin. Mä käytän tota mua toi. On kerrolle tossa noin, että mä käännän kamerat pissiä vaan. Mä Vihtori yli pyydetty. Saappa ylemmäs vaan, jos Jaakko on tässä enää, niin sä voit mennä ylemmäs jo. Jaakko, älä sä karkaa. Tarjoa Nikelle tuki, jos pelataan lyhyt tohon noin. Si pallo sininen. Ja Jaakko! Uskalla Jaakko itekin, jos tila edetä. Vänikke! Vihtori! Hyvä! Lähellä! Jos tää on niin pitkä, että välillä jalkoilla. Hyvä Jimi! Saappa malta leveys! Ei kun malta. Samuel, malta leveyttä, te tilaa! Te vaan tilaa sinne!
Samuel, älänke! Pysy siellä maalilla, on valmis tekee maalia sieltä! Ihke! Apu!